riitä se sitä. Vielä oleskellaan. Ja... asioilla on käyty ja kaikki on kunnossa tältä päin osalta. Ja... tuossa on nyt vähän maistellut tällaista kuin tonnikalaa. Tämä ei ole, nämä ei ole mätitahnaa, mutta tämä on tonnikalaa tuossa hetkeen. Ja... tuossa on ollut koneella ja sieltä on tuossa hyvä päivä. Ja... joo, mä oon tuossa miettinytkin sitten, että mikähän siinä sitten on, että noi tietyt tubettajat, tai onko ne uusia vai tubettajia uusia vai mitä onkaan, niin tekee yhteistyövideoita jonkun osapuolen kanssa. Mutta sitten kun katsotaan vanhempia tubettajia, jotka on aloittanut sieltä 2007 tai 2008, niin niillä tubettajilla ei ole ainuttakaan videoa, kenenkään yhteistyötä, kenenkään mihinkään, niin kuin sanotaan, että verkkokauppakomin ekspertin ja minkään tämmöisen jutun kanssa on vaikka sipsit, mitä nyt näitä on, niin ei mitään yhteistyötä, ei yhtään mitään, minkään kanssa mitään yhteistyövideoa, ei ensimmäistäkään. Sitten kun taas sen jälkeen tulevat sitten taas 2008-2007, sen jälkeen tulevat tubettajat, niin heti niillä on yhteistyövideota niin pirusti tiettyjen tällaisten, mitä nyt on sitten, minkä kanssa voi tehdä yhteistyövideon, niin on sitten meikit, kaikki tällaiset, niin sitten niillä tubettajilla taas on, mutta taas niille, jotka on aloittanut heti, melkein kun YouTube on perustettu, kun se on tullut 2005, niin ei ensimmäistäkään näillä vanhoilla tubettajilla ei ole yhtään yhteistyövideoa kenenkään, minkään tämmöistä kanssa. Eikä ne kuulu mihinkään yhteisöön, niillä ei ole mitään sponsoreita, niillä ei ole mitään, ne on vaan tubettajia. Näin. On se kyllä jännä juttu, että sitä mä oon ihmetellyt, että mikä siinä on sitten, että eikö vanhojen tubettajien sisältö ole niin kiinnostavaa, että ei tuu yhteistyötä mihinkään tahoon, kukaan ei ota yhteyttä, ei ole missään esillä, ja sitten kun uudet tubettajat tulee nykyuudet, niin ne on niin kiinnostavia, että kaikki media kiinnostuu niistä. Heti tarjotaan yhteistyötä tällaista, tehdäänkö yhteistyötä tällaista ja kaikkea tällaista. Niin se on vähän jännä juttu, mutta ei sille vaan voi mitään. Sellaista se elämä on. Meikäläinen vetelee tässä vähän Karjalan piirakkaa tästä naamariin. Ja... ajattelin, jos kirppari on auki tuossa, se aukesi 10:00, mä en jaksanut sinne vielä silloin lähteä 10:00. Ja kirjastokin olisi auki, niin jos menisi kirjastoon tai kirppaan, niin ainakin kiertään kirppaan, niin katsotaan nyt sitten, mitä tässä tekee vielä. Mutta ainakin ainakin sen täytyy sanoa, että video ei kuvata, nyt ei kuvata videoa, mutta jos se tänään onnistuu, yksi tää homma, niin tossa hetken päästä maistellaan vähän, mutta siitä ei videoa tule, pahoitteluni siitä, kun sitä ei videoa tule, niin maistellaan tällaista suklaata. Missä on tätä, mikä ei nyt näy sinne videolle, missä on 6,4 miljoonaa skovilleja. Instantrin hot suklaa. Tää tuli joskus lahjoituksena meikäläiselle tää suklaa. Melkein lähti suklaat lattialle. Boring, this is the bla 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 ja bla bla bla. Kun ei tarkenna, niin ei tarkenna, mutta tässä lukee boringia. On tulista suklaata ja tää on... suklaa on voimissaan 22.3.2018. Löytyy Facebookista, löytyy Instagramista, löytyy Twitteristä ja P:stä löytyy sitten, mutta... tämmönen chili suklaa. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin mä jatkan tästä nämä naamariin ja kohta lähden liikenteeseen.
Joo. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Tässä nyt puhelimella nopea video sitten. Ja... Joo, kun tuli jotain... Ja tämmöistä sukulaita tää on sitten. Tuli tossa häikkä... Tuli tossa häikkä tänään jotain. Tossa oli tossa editissä ja tollasta. Ja se ei tullutkaan se video, niin mä yritän sen uudestaan pistää tulemaan sen videon. Kun... Jotain syystä ei netteistä... Editti-ohjelma ei löytänyt kontaktia nettiin. Ei ollut mukaan netissä, ei saanut nettikontaktia. Niin sen takia sitten ei joutu uudestaan videon laittaa. Ei sen kummempaa. Tälle päivälle ja tänään ei Kusti polje sitten tänä päivänä. Huomenna taas Kusti polkee taas normaalisti. Mutta... Ei siitä sen enempää. Ja sit mä sanon vielä tähän, että mä oon unohtanut, pahoittanut siitä. Mulla on tullut tämmönen kirje. Täällä kirjeessä. Missä sä nyt pitäisi se tuttu, että toi kirje tuolla? Tulees nyt kirje sieltä perkele, kun se yhdellä kädellä on niin saatana hankala. Se ei voi tätä kirjeitä tulla se paperilla. Miten se limittaa? Se tässä lukee näin. Saa näyttää myös videolla. Herkkuverkko, kiitos videoista. Kiitos videoista tämmönen. Ja sit tuli tämmönen lappu kun Herkkuverkko, tämmönen. Mä en nyt ota tommonen. En tiedä sitä, miten toimii, mutta herkkuverkko tässä lukee. Herkkuverkko. No, tässä lukee, että Viitasaaren herkkukauppa avattu. Joo, mitä sieltä tuli sitten? No, ei sieltä tullut kuin tämmönen suklaa, tämmönen sydäntikkari. Love you! Sydäntikkari tuli herkkuverkolta. Kiitos herkkuverkko suklaasta ja pahoittelen nyt, kun ei ollut aikaisemmin tullut sitten tätä videoa, kun se unohtui laittaa. Kun tässä on muutenkin palattu petankia ja liikuttu, niin mä unohdin sen ihan täysin. Silloin kun toi mulle tuli toi viesti, niin kaveri kävi kyllä kahvilla tossa ja mä unohdin sen jälkeen, kun se oli käynyt kahvilla, niin mun piti se video tehdä, niin se on jäänyt ja nyt varsin muistan laittaa. Niin ei mulla sen kummempaa, niin katsotaan näkyillään näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.